Tervetuloa kuuntelemaan ja katselemaan kolmiosaista opetussarjaa, joka keskittyy Jeesuksen opetukseen rukouksesta tai vielä tarkemmin Isä meidän rukouksesta. Tässä ensimmäisessä kerrassa puhutaan vähän laajemmin tai ikään kuin vähän taustotetaan Jeesuksen rukousopetusta. Ja toisella kerralla mennään sitten ihan yksityiskohtaisesti läpi, mitä Isä meidän rukouksessa oikein sanotaan. Ja kolmannella kerralla mietitään vähän Isä meidän rukouksen tämmöistä, sanoisiko, uskontososiologista merkitystä. Se on aika mielenkiintoinen juttu. Mutta lähdetään liikkeelle vähän taustottamaan Jeesuksen opetusta rukouksesta yleensä. Ja sellainen keskeinen Raamatun teksti tässä kohtaa on Matteuksen evankeliumin luku 6, tai osa siitä. Se on siis katkelma Jeesuksen vuorisaarnasta. Ja tässä on sellainen jakso, 6. luvun alusta jakeeseen 18, jossa Jeesus itse asiassa opettaa kolmestakin tällaisesta juutalaisen hurskauselämän tärkeästä asiasta, nimittäin almujen antamisesta, rukouksesta ja paastosta. Ja nyt rukoilen tai luen sen katkelman, jossa Jeesus puhuu nimenomaan rukouksesta. Näin Jeesus opettaa. Kun rukoilette, älkää tehkö sitä tekopyhien tavoin. He asettuvat mielellään synagogiin ja kadunkulmiin rukoilemaan, jotta olisivat ihmisten näkyvissä. Totisesti he ovat jo palkkansa saaneet. Kun sinä rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovi ja rukoile sitten isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Näin Jeesus siis kritisoi, niin kuin hän nimittää tämän meidän virallisen kirkkoraamattukäännöksen mukaan näitä ihmisiä tekopyhiksi. Hän kritisoi tekopyhien rukousta. He asettuvat mielellään synagogiin ja kadunkulmiin rukoilemaan, jotta olisivat ihmisten näkyvissä. Ilmeisesti taustalla on se, että juutalaisuudessa Jeesuksen aikaan oli kolme rukoushetkeä aamulla, iltapäivällä ja illalla, ja kun rukoushetki tuli, niin missä sitten oltiinkin, niin siinä sitten pidettiin rukoukset ja sitten taas jatkettiin päivän muita askareita. Ja nyt nämä tekopyhät näyttävät käyttäytyneen sillä tavalla, että he ikään kuin varmistivat sen, että kun rukoushetki tulee, niin he ovat jossain sellaisessa paikassa, jossa on ihmisiä ympärillä. On sitten synagogassa tai jossain vilkassa kadunkulmassa, niin että kun he pysähtyvät, aloittavat rukouksensa, niin ympärillä olevat huomaavat sen, kuulevat heidän rukouksensa ja ikään kuin kehuvat heitä ja ihailevat heitä. Nämä miehet osaavat rukoilla upealla tavalla. Ja nyt Jeesus siis sanoo, älkää rukoiko tällä tavalla. Vaan hän antaa ohjeen, mene sisälle huoneeseesi ja sulje ovi. Tässä tarkoitetaan sellaista huonetta, jossa ei ole ikkunoita, ei ole kuin se yksi ovi ja senkin ovi pannaan kiinni, niin että kun siellä sitten rukoillaan, niin kukaan ei näe eikä kuule. Tästä joku voi sitten ihmetellä, että mitenkäs me kuitenkin rukoillaan monta kertaa yhdessä ja pidetään rukoushetkiä ja Jumalan paikassa rukoillaan, onko se vastoin tätä Jeesuksen opetusta? Ei ole. Koska kohta me nähdään, että kyllä Jeesus ymmärsi ja opetti, että rukous on yhteinenkin asia. Toki joskus voi olla hyvä, että on se oma rukouskammio, johon mennään ihan yksin rukoilemaan. Mutta tässä Jeesuksen kehotuksessa mennä sisälle huoneeseen, sulkea ovi ja rukoilla siellä, on se pääpointti on siinä, että se on ikään kuin se täydellinen vastakohta sille, mitä oli näiden tekopyhien rukous. Nimittäin näiden tekopyhien rukouksen se keskeinen ongelma ei niinkään ollut siinä, että mitä he rukoilevat tai milloin he rukoilevat, vaan se, että miksi he rukoilevat, mikä heidän rukouksensa motiivi. Jeesus sanoi, että he rukoilevat, jotta olisivat ihmisten näkyvissä. Eli oikeastaan se heidän rukouksensa ei ollutkaan puhetta Jumalan kanssa, vaan se oli enemmänkin ulkonaisesti kyllä rukousta, mutta se olikin puhetta sitä varten, että muut ihmiset näkisivät ja kuulisivat ja ylistäisivät ja ihailisivat. Ja nyt Jeesus sanoo, että
aito rukous on, niin kuin mekin ollaan opittu, se on sydämen puhetta Jumalan kanssa. Ei puhetta toisille ihmisille, vaan Jumalan kanssa. Ja sitä korostaa se, että mene yksinäiseen huoneeseen, pistä ovi kiinni ja rukoile siellä sitten isäsi. Hän kyllä näkee, hän kuulee ja antaa sitten sen, mikä on hyvää. On hyvä miettiä sitä, että onko meidän aikanamme tällaista tekopyhien rukousta, jossa oikeastaan ei puhutakaan Jumalalle, vaan puhutaankin toisille ihmisille, vaikka se on jotenkin rukouksen muotoon puettua se puhe, ja vielä tehdään se sitä varten, että saataisiin jonkinlaisia hengellisiä pisteitä toisilta. Sitten Jeesus jatkaa, rukoillessanne älkää hokeko tyhjää niin kuin pakanat, jotka kuvittelevat tulevansa kuulluiksi, kun vain latelevat sanoja. Älkää ruvetko heidän kaltaisikseen, teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, jo ennen kuin olette häneltä pyytäneetkään. Eli nyt Jeesus myöskin torjuu tällaisen pakanallisen tai pakanallistyylisen rukouksen, tyhjän hokemisen. Tässä on semmoinen kreikan kielen sana, josta ihan tarkkaan ei kukaan tiedä, mitä se tarkoittaa. Mutta voi hyvinkin olla, että tässä taustalla on jonkinlainen tällainen maaginen käsitys rukouksesta. Että rukous on sitä joidenkin mielestä, tai oli Jeesuksen aikana joidenkin mielestä sitä, että tällaisilla määrättyillä hokemilla, määrättyjen sanojen latelemisella, määrätynlaisella Jumalan erilaisten nimien ja ominaisuuksien luettelemisella ikään kuin pakotettiin Jumala toimimaan. Vähän niin kuin magian tavoin. Pakanuudessa on paljon magiaa. Ja magiahan on nimenomaan sitä, että erilaisin ihmisen konstein se suurempi voima, miksi tästä nimitetäänkään, pakotetaan toimimaan tämän magian harjoittajan tahdon mukaisesti. Eli magiassa se magian harjoittaja ikään kuin alistaa Jumalan tai oman Jumalansa juoksupojaksi. Ja sellaista ei koskaan voi olla kristillinen usko ja kristillisen uskon mukainen suhde Jumalaan, eikä sen tähden myöskään kristillinen rukous. Jeesuksen ajalta tunnetaan sellaisia rukouksia, rukoustekstejä, joissa luetellaan Jumalan nimiä, se on mielenkiintoinen kreikankielisiä tekstejä, mutta niissä luetellaan Jumalan erilaisia nimiä, monet niistä hebreankielisiä nimiä, osa niistä on tuttuja vanhasta testamentista, osa aivan vähän niin kuin outoja nimiä, niitä luetellaan suuri määrä peräkkäin ja sitten lopuksi voi tulla jonkinlainen pyyntö. Ja tässä on niin kuin esimerkki sellaista pakanallistyylisestä turhan hokemisesta ja maagisesta rukouskäsityksestä. Mutta Jeesus opettaa, näin Jumalaan ei vaikuteta. Tällaista ei ole Jumalan lapsen suhde omaan isäänsä. Ja me emme saa ruveta pakanoiden kaltaisiksi. Taaskin voidaan miettiä, onko meidän aikanamme tällaista magiaan jotenkin jo vivahtavaa käsitystä rukouksesta. Joskus sitä miettii, että ajattelemmeko me, että kun me tarpeeksi kauan, tarpeeksi paljon asiaa rukoilemme, niin se ikään kuin pakottaa Jumalan toimimaan. Ja siinä on jo ehkä jotain sellaista vähän magiaankin viittaavaa, vaikka toki sitten Raamattu kehottaa meitä kestävään rukoukseen ja rukoilemaan lakkaamatta, mutta se on ehkä vähän toinen asia sitten kuitenkin, siinä ei ole magiasta kysymys. Tuossa ensimmäisessä opetuksen kohdassa, missä Jeesus kritisoi tekopyhien rukousta, niin hän antoi sitten heti ohjeen, miten kuuluu rukoilla. Siis mene huoneeseesi, pistä ovi kiinni, rukoile sitten isäsi ja hän kuulee sinua. Niin myöskin tässä nyt tämän pakanallisen rukouksen torjuttuaan tai siitä varoitettuaan Jeesus opettaa, millä tavalla sitten tulee rukoilla. Rukoilkaa te siis näin, isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Ja niin edelleen. Ja siinä Jeesus siis opettaa seuraajilleen, opetuslapsilleen isä meidän rukouksen. Ja nyt, mikä tässä on keskeistä tässä isä meidän rukouksessa? Oikeastaan juuri se, mikä on tämän rukouksen nimi, isä meidän. Isä. Eli jos tämmöisessä pakanallisessa rukouksessa
pyrittiin Jumalaan vaikuttamaan luettelemalla erilaisia Jumalan nimiä ja ominaisuuksia, niin nyt kristillisessä rukouksessa me yksinkertaisesti tulemme Jumalan eteen niin kuin lapset isänsä eteen. Meidän ei tarvitse luetella Jumalan nimiä, vaan on vain tämä yksi isä. Ja kun isä kuulee lapsensa rukoukset ja pyynnöt, niin isän sydän heltyy ja sen tähden isä vastaa. Siis ei ole kyse siitä, että me manipuloimme Jumalaa toimimaan, vaan siitä, että isä on rakastava isä, joka antaa lapsille hyviä asioita. Siksi me sanomme isä, isä meidän. Vähän myöhemmin Vuorisaarnassa luvussa 7 Jeesus opettaa myöskin rukouksesta. Ja ensin hän opettaa näin, pyytäkää niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Siinä on jonkinlainen vähän aforismin tyyppinen tai sananlaskun tyyppinen tällainen yleinen rohkaisu rukoukseen. Mutta sitten Jeesus vähän tarkemmin selittää, mitä se tarkoittaa, että meille annetaan ja me löydämme ja, meille avataan. Ja hän kertoo vertauksen. Sillä jokainen pyytävä saa, jokainen etsiä löytää, jokaisen, joka kolkuttaa, avataan. Sitten tulee vertaus. Ei kai kukaan teistä anna pojalleen kiveä, kun hän pyytää leipää. Tai käärmettä, kun hän pyytää kalaa. Jos kerran te pahat ihmiset osaatte antaa lapsillenne kaikenlaista hyvää, niin paljon ennemmin teidän taivaallinen isänne antaa hyvää niille, jotka sitä häneltä pyytävät. Ja tässäkin se opetuksen, se keskeinen ajatus, se keskeinen pointti on se, että Jumala antaa, koska hän on taivaallinen isä. Lapset lähestyvät isäänsä, pyytävät häneltä asioita, isä rakastaa lapsiaan ja antaa heille hyviä asioita. Ei välttämättä aina ihan sitä, mitä pyydetään, koska me emme aina osaa pyytää itsellemme hyviä asioita, koska me emme ymmärrä, mikä meille on hyvää nimenomaan iankaikkisuusnäkökulmasta. Mutta isä antaa hyviä asioita. Tässä vertauksessa on kaksi tällaista niin kuin vastakohtaparia, tai niin, ehkä voi puhua vastakohtaparista. Eikä kukaan teistä anna pojalleen kiveä, kun hän pyytää leipää. Kivi ja leipä. Ne on ehkä jotenkin helppo niin kuin rinnastaa tai ymmärtää, mikä tämä kiven ja leivän välinen yhteys on. Kun leivotaan uunissa leipä, niin sehän voi näyttää vähän niin kuin kiveltä. Niin kuka isä nyt tekee niin, että kun poika pyytää leipää, niin isä heittää hänelle jotain semmoista, mikä näyttää leivältä. Sitten kun poika haukkaa siitä, niin hampaat menee poikki ja isä pilkkaa, että siitä sait ja haukkaasti kiveen. Eihän kukaan isä tällä tavalla toimi. Tämä toinen on vähän vaikeampi, tai käärmettä, kun hän pyytää kalaa. Mikä on käärmeen ja kalan välinen yhteys? Sitä jotkut raamatun tutkijat on ajatelleet, että tämä kala olisi niin kuin ankerias, joka tietenkin muistuttaa käärmettä eräällä tavalla. Ja siinä olisi se käärmeen ja ankerian välinen tämmöinen ulkonainen vastaavuus. Mutta nyt kun ajatellaan, että Jeesus opettaa näitä Galilean järven rannalla, ja varmaankin viittaa jollain tavalla Galilean järven kaloihin, niin Galilean järvestä, sikäli kuin minä oikein ymmärrän, niin ei saa ankeriaita, siellä ei voi olla ankeriaita, mikä johtuu siitä, että ankeriaiden täytyy päästä Sargasso merelle voidakseen lisääntyä, ja Galilean järvestä ei pääse minnekään muualle kuin kuolleeseen mereen, ja siellä ei kyllä lisännyt sitten yhtään mikään. Eli tämä ankeriasjuttu ei oikein selitä tätä, mutta luin aikoina yhden artikkelin, jossa henkilö, joka oli katsellut Galilean järven rannalla kalastajien touhua, oli huomannut, että kun he ostivat sieltä merestä saalista, siinä saaliskalojen joukossa oli jonkinlaisia merikäärmeitä tai vesikäärmeitä. Ja olisiko siinä se vastaavuus tai se ajatus, että kun isä nostaa sieltä saaliin rannalle ja poika tulee huutamaan isälle, että anna kalaa, niin ei kai kukaan isä sieltä saalista ota mukamas kalaa ja ottaakin käärmeen ja heitä käärmeen lapselleen. Eihän kukaan isä tällä tavalla toimi. Ja sitten Jeesus vielä jatkaa sen itse opetuksen. Jos kerran te pahat ihmiset osaatte antaa lapselle kaikenlaista hyvää, niin kai sitten teidän taivaallinen isänne, joka on hyvä, antaa sitä, mikä on hyvää niille, jotka sitä häneltä pyytävät.
Mutta tässäkin siis se keskeinen asia on se, että Jumala vastaa rukouksiin, koska hän on isä. Sen tähden meidän ei tarvitse yrittää saada Jumalaa jotenkin suopeaksi meitä kohtaan, latelemalla oikeita sanoja tai tekemällä jotain hyviä tekoja ja sitten Jumala jotenkin olisi suopeampi. Vaan Jumala on isä. Ja niinpä Jeesus opettaa meitä lähestymään Jumalaa niin kuin pieni lapsi lähestyy isäänsä, luottaen siihen, että isä rakastaa, isä antaa hyviä asioita. Ja sen tähden, kun minä rukoilen, minä aloitan rukoukseni sanomalla, isä. Ja se yksi sana avaa Jumalan korvat, avaa Jumalan sydämen. Ja hän kuuntelee mielellään, mitä minulla on hänelle sanottavaa, mitä minä häneltä pyydän. Näin tämä oli ensimmäinen osa tästä kolmiosaisesta opetussarjasta, jossa keskitytään isä meidän rukoukseen ja vähän laajemminkin Jeesuksen opetukseen rukouksesta. Seuraavalla kerralla mennään sitten tarkemmin itse isä meidän rukoukseen ja siihen, mitä kaikkea siinä pyydetään Jumalalta, joka on isä.